Mariasta tänään tuli Reloadiin joku päivitykset uudet lootit. Mä en nähnyt, mä näin vaan, Reload loot update. Fissi, kombatti. Mennään kokeilemaan nyt. Haluatteko te videot, missä tulee koko näyttö ja siinä ei kuulu mua, vai sellaisia videoita, missä kuuluu mua, no, mutta ei ole koko näyttö. Että se on aina, että mä seiniin. You sing and roll. Mennään katso. Joho, älkää me jättikö tipu. Miksi mulla on backpingi? Tää on hyvä fashion showta. Mä menin Zero Buildiin, koska mä en jaksa buildia. Tää tulee mulle liian hyvin pelaajia. En tiedä miksi kun on. Okei. Katsotaan tässä. Alussa. Vielä ei näy vielä. Kombatti on ollut aina. Se ei se aina. Lisättiin. Tää on tämmönen joo. Tää on ollut oli. Tuossa kombatti. Joo katso. Jätti. Suppresserio. Lisättiin joka on siis. Tää on ihan kuin siellä se. Ai katsotaan jo. Tää ei oo niin nyt kuin pitis. FNTS Winner! Ei oo FNTS Winner. Sitä pitää kurista. Onko jotain uusia paikkoja? Ei ole uusia paikkoja. Se mennään vaan lapsi. Mikäskin aina? Löydetään uusia aseita. Mä oon kokeillut nipua. Mikäs nipu? Olikin Suppresses nipu, mikä oli ihan sitä OP. Niin. Nyt tuo. Joku on SMG, okei. No mä käyn sitä. Vittu kun charge. Mä en halua kyllä se. Miksi charge lisätte? Niin mä en kyllä halua kyllä se. Vähän kun sen saa jokaisessa. Okei. Kombatti. Tää on hyvä mun. Ei ole muuta yhtään. Laittakaa kommentteihin. Mikä on parempi? Bombfight vai charge? Niin, onko kombat SMG hyvä? Okei. Niin kuin mä oon yrittänyt crashpeita. Pääsmäsin ihan just chestille. Combat pistooli, okei. Se on ollut koko ajan. Haud. Ei, aha. No, pitäis varmaan ihan tuollaista plahe heittämistä. Tää on ollut. Mulla lähtee siellä on fissi. Katsotaan vendingiä. Onko siellä? Ei, joku aina. Mulla on hyvät, aika hyvät ammut. Angelin vieläkin. Tää on lisätty takas. Okei, tää on lisätty takas. Hyvä. Nyt autot on tässä, mä en tiedä. Mestorin opukkoja. Mikä vaan? Noin se sulla. Eksoottinen, okei. Tää ei vedä falliin settaa juttu. Vaan saattuko niin? Heavy lisätti, joo, okei. Tää osaa pelaa, okei. Tää osaa pelaa. Heavy lisättiin takas, se on hyvä juttu. Hyvä aika.
Mun on pakko saada tommonen eksoottineen takas. Mun on pakko saada tommonen eksoottineen takas. Mä tykkään sit. Mun aina ei oo kyllä mitään paras. En vedä paljon lämmöllä. Mä tykkään sitä. Ja. Fissi joo, fissi lisättiin joo. Tosiaan. Joo hyvä. No kun... Fissi lisättiin hyvä. No ei kiinnostaa. Mua ei kiinnosta. Mikä? Idiotti. Miten et sä voi osua, kun sä oot ihan kipellä? Ota, mitä fissiä. Jäi! GG! Okei. Se ei toi pitänyt koko fissi. Okei, vähän ylläitä. What the hell? No, bro. Chilla, bro. Mä oon vähän hiljaa. Oi. Se on medalina. En mä nyt onko tää teropolli, ei pysty rakentamaan. Melkein ei olisi noita shotteja oikeesti. Ne minit. Just. Ketä se ammuu? Tää on vielä hartaa. Miten tuo jos ei vaan? Oh, pari fissi. Joo.
kaudesta. Toi ei ole alue, sen pitää roteittaa. Niin tommonen. Tuku mulle. Ystävältä. Minkä ihan se? On ihan sieltä. Se on ottanut toista fissiä. Voi vittu. Oh shit. No joo, mä tiesin, että tuossa kantaa joku. Arvasin, että joku kämppää. Mä arvasin, että joku kämppää. Tästä kattokaa mun luutteja siis. Ihan pikku luutit. Missä? Mä en oo. Testejä. Kalavuori. Ja mä hakkusesti alueella tetti. Joku tää on vuoli. Mikä tää on? Ties kun mä... Mulla on yksi asenkauan taktikalli. Jos mä oon nekin taktikalli. Se kaikki kämppii tässä pelissä, jos on. Venninkin on alue. Jätti Vennin ja alue. Ei oo.
on chattiluutteja? Mä en tiedä. Aina. Kiitos matka. Chatti. Mä hävin. Mulla ei oo mitään. Alue. Kiitos sinä. Saat alueen. Stiimauks nää vai mitä? Mitä? Tää tuolla oli spasi. Spektataan loppu. Spektataan nää loppu. Okei. No joo. En pysty kattoo toista. Okei, 100 se. Onko aimotti? Chatti, onko aimotti? En tiedä. Kiitos, että katsoit tämän videon ja seuraavan videon pariin sitten huomenna. Tai en tiedä.